Mikä sua vaivaa? En tiedä oikein. Tuntuu. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun. Läheltä. Mikä sua vaivaa? Muumipappa. En tiedä oikein. Mitä? Tuntuu. Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun. Pahakumma. Mikä sua vaivaa? En tiedä oikein. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun. Läheltä. Tässä. Muumipappa. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun. Hyvä kumma Läheltä. vai paha? Muumipappa. Tällä kertaa petä minua. Läheltä. Mikä sua vaivaa? En tiedä Muumipappa. oikein. Tuntuu. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa kumma petä vai minua, paha kumma? käskit minun sitoa veneen puuhun. Tässä. Läheltä.